No niin, ilmeisesti mun näyttö tulee sinne päin. Onko kyllä oikeassa? Joo, kyllä. Joo, hyvä. Eli jatketaan sitten, tai jos oli äskeisestä kysyttävää, niin nyt on hyvä hetki tietysti vielä kysästä. Mä en nyt enää näe sitä chattiruutua, mutta voiko vaikka Tom seurata sitä kyllä, kyllä. Tarkemmin. Ja mennään sitten eteenpäin tähän PDF-näköiskirjaan. Eli se on yksi opiskelujaksotyyppi, joka on tämmöinen spesifi vähän meillä täällä Prodiaksissa. Ja tämä näköiskirja, ennen kuin mennään katsomaan, kuinka se tehdään, niin tätä käytetään tätä Prodiaksin sisäisestä tämmöisestä niin kuin medialaajennuspilven kautta. Eli se on käytännössä, voidaan ajatella, että se on tämmöinen vähän niin kuin verkkolevy, jonne teillä on mahdollisuus ladata tiedostoja ja sitten linkittää erilaisiin työkaluihin. Tässä tapauksessa nyt tähän PDF-näköiskirjaan, mutta sitä samaa medialaajennusta on mahdollisuus hyödyntää esimerkiksi siinä kurssikuvauksen alussa. Eli jos siihen haluaa jotain kuvaa tai muuta, niin sitten sen hoidetaan myös tämän medialaajennustoiminnon kautta. Ja mahdollisesti meiltä on nyt tulossa sitten tulevaisuudessa myös muita tämmöisiä opettajien sisällöntuotantovälineitä, missä sitten hyödynnetään tätä samaa toimintaa. Mutta tässä vaiheessa se nyt käytännössä on tälle PDF-näköiskirjalle, missä sitä tarvitaan. Ja täällä medialaajennuspalvelu, tämä on teillä kaikilla ensinnäkin käytössä viidelle tiedostolle demotilassa, ja sitten hankkimalla tämän lisälaajennuksen, niin sitä saa sitten kasvatettua vaikka kuinka suureksi. Ja me ollaan rajoitettu tämä maksimitiedosto koko 3 megatavuun, ja mä kohta perustelen miksi. Se ei nyt välttämättä voi tuntua vähän pieneltä aluksi, mutta katsotaan hetken päästä, miksi me ollaan tämmöiseen ratkaisuun päädytty. Ja oikeastaan tämän PDF-näköiskirjan semmoinen suurin etu on se, että tämä on erittäin helppo tuottaa PDF-tiedosto kaikista opettajille tutuista työkaluista, PowerPointin, Wordit ja vastaavat, niin se kaikissa on tämmöiset PDF-export-ominaisuudet ja sinänsä kenenkään ei tarvitse sitten opetella varsinaisia uusia työkaluja, vaan tuotetaan se oma, vaikka nyt PowerPoint-esitys, käännetään se PDF-tiedostoksi, sen jälkeen ladataan se tänne Prodiax medialaajennuslevytilaan ja sieltä sitten linkitetään tänne opiskelujaksoksi näköiskirjana, niin sitten järjestelmä huolehtii, että tekee sen teille automaattisesti siinä taustalla. Mutta yksi asia tässä PDF:stä pitää ymmärtää ja muistaa, niin on se, että PDF-tiedosto, niin hyvä kuin se on monella tapaa, niin se on alun perin kehitetty painetun materiaalin digitaaliseksi formaatiksi. Ja nämä PDF-konverterit, mitä nyt on esimerkiksi Office-työkaluissa ja vastaavissa, niin ne kaikki pyrkii kirjapainolaatuun, eli semmoiseen hyvään tulostuslaatuun. Ja valitettavasti tämä hyvä tulostuslaatu ei semmoisenaan ole kovin käyttäjäystävällistä, eli siinä käytetään esimerkiksi kuvien pakkauksessa aivan liian hyvää tarkkuutta siihen nähden, että mitä esimerkiksi näytöt pystyy toistamaan. Eli tavallaan tiedostokokoon oletuksena liian suuri siihen käyttötarpeeseen, eli näytöllä käyttöä varten. Ja tähän pitää nyt pikkusen sitten paneutua, miten sitä on mahdollisuus pienentää. Mutta ensin tuosta tiedostokoosta. Eli nyt meidän pitää huomioida se, että kun ne meidän opiskelijat nyt valitsevassa tilanteessa joutuu käyttämään näitä teidän tuottamaa sisältöä sieltä kotoaan käsin, suurimmalla osalla on mobiiliyhteydet ja tällaisena aikana todennäköisesti mobiiliverkko on aika kuormittunut. Ja siitä seuraa se, että nämä
teoreettinen nopeus hyvin harvoin toteutuu, ja niin kuin nämä nyt operaattorikohtaisesti on tietysti eroja, mutta niin käytännön nopeus vaihtelee sitten aika paljon, ja jos nyt otetaan tässä on laskettu muutama esimerkki, että mitä 3 megatavun tiedoston siirtäminen sieltä palvelimelta sen käyttäjän päätelaitteeseen kestää huomioimatta virustorjuntaa tai muita sovelluksia, niin 5G-yhteydelläkin parhaimmillaan se heilahtaa niin, että silmänräpäyksessä, mutta pahimmillaan silläkin se voi ottaa muutaman sekunnin. Sitten kun mennään heikommille yhteyksille, 4G ja 3G, niin sitten se vaihteluväli aina vain kasvaa. Eli sitä 3 megatavun tiedostosta tuleekin yllättäen aika raskas käyttää, jos yhteydet on ruuhkaisia tai käyttäjä on jossain paksuseinäisessä kivitalossa tai muussa vastaavassa, missä sitten rakenteet vaimentaa käytettävissä olevaa verkkoa. Ja niin kuin te varmasti tiedätte, niin teini, kun se klikkaa jotain opiskelumoduulia, ja jos sen pitää minuuttisen lataantumista odottaa, niin ei kovin moni oikeasti jaksa sitä odottaa, ja sitten jo kirjoitetaan, että voi kun tämä Prodiax on huono homma, kun ei se taaskaan toimi, ja se on jumissa. Ja tämä on nyt se asia, mikä kun tämmöisiä näitä sisältöä jakaa sitä sitten Prodiaxilla tai millä tahansa oppimisympäristöllä tai sähköpostilla tai mitä vaan, niin tämä kannattaa ottaa huomioon, että ne käyttäjät valitettavasti on siellä erilaisten ja joskus aika huonojenkin nettiyhteyksien päässä. No niin. Sitten katsotaan esimerkin kautta tämä homma. Eli mulla on täällä nyt tämmöinen ihan demoksi tehty PowerPoint-diasarja. Näkyykö tämä nyt teille? Näkyy kyllä. Joo, hyvä. Eli tässä ei ole, tämä on ihan vain summan mutikassa keräilty valokuvia suoraan kamerasta, kameralaatuisia kuvia tähän diasarjaan. Tässä on ja vähän tekstiä, muutamia erilaisia kuvia. Nämä kuvat on tässä suoraan pienennetty, suurennettu mieleiseksi tässä PowerPointissa. Sitten tämä lopussa on vielä tämmöinen 4 kuvan kuvakollaasi. Eli tässä on 5 diaa ja 8 kuvaa. Eli oppimateriaaliksi vielä surkean pieni. Eli ei vielä oikein mitään. Ja tallennetaan se. Katsotaan. Eli nyt PowerPoint-tiedostona tämä on melkein 13 megatavua. Ja jos tämän 13 megatavua nyt tämmöisenään työntäisi esimerkiksi sinne opiskelijoille, niin aluksi kun ne klikkaa sitä latauslinkkiä, niin ne olisi varmaan kauhean innoissaan, että nyt se opettaja on loihtinut heille jotain todella hienoa, kun näin hirvittävän iso tiedosto. No muutaman 10 sekunnin päästä suurin osa jo lähtee ja luovuttaa. Ja se kaikkein tunnollisinkaan, jos se ehti ja viittii tätä latailla, niin tulee pettymään viimeistään siinä vaiheessa, kun tämä lävähtää siihen ruutuun ja siinä on 5 diaa ja 8 kuvaa. Eli ei tullut tyylipisteitä. No, PowerPointin muuttaminen PDF-ksi parantaa tätä tilannetta jo huomattavasti. Eli se voidaan tehdä esimerkiksi näin, että tallennetaan se nimellä. Ja valitaan täältä sitten formaatiksi PDF. Vielä kun se sieltä jostain löytyy. No. Se on 4. Näin sokea kato. Ja annetaan mennä. Noin, meillä lävähti sinne tämä PDF-tiedosto. Katsotaan tiedostokoko. Noin, eli tämä PowerPointin oma PDF-konverteri teki tämän jo todella hyvin. Eli tiputti tiedostokoon alle 0,5 megaa, tai vähän reilun 0,5 megaa, 615 kilotavua. Eli tämä jo menisi sinne kyllä
niin kuin meidän palvelimenpään rajoitteesta läpi, eli siellä hyväksytty tiedostokoko oli se 3 megaa, niin tämä menisi kirkkaasti siitä läpi, mutta katsotaan vielä, että mitä muuta tällä olisi tehtävissä, ja mä käytän tässä nyt tällaista ihan ilmaisohjelmaa, joka pitää ladata ja asentaa omalle tietokoneelle, näitä vastaavia löytyy sitten online-versioina, eli tämmöistä pakkaus, PDF-pakkaus tai nettioptimointityökaluja, niitä löytyy, kun panee Googleen hakuun, niin vaikka kuinka paljon. Ja tämä sovellus, mihin minä olen tykästynyt, tämä on vanha kuin taivas, sen nimi on Free PDF Compressor. Tämä ei ole mikään kaunis, mutta tekee sille annetun tehtävän mun mielestä ihan kiitettävän hyvin. Eli mä haen tämän äsken tuotetun PDF-tiedoston. Noin. Se ehdottaa sille heti nimeksi lisäämällä siihen tiedoston nimeen tämmöistä demo tai alkuperäinen nimi.compressor.pdf. Mulle se kelpaa. Ja sitten siellä on tämmöisiä pakkausoptioita. Eli se ehdottaa jo täällä heti, että tämmöistä niin kuin näyttökäyttöön soveltuvaa optimointitapaa, missä sitten käytetään 78 dpi kuvan tarkkuutta. Sitten täällä on muita vaihtoehtoja. Sitten e-book, eli jollakin tämmöisellä niin kuin päätelaitteella, erityisellä tämmöisellä sähköisen kirjan lukulaitteella tarkoitetulla sovelluksella tai päätelaitteella käytettäväksi. No, tässä nyt kannattaa harkita ja käyttää vähän sitä, että minkälaisen se oma dokumentti on. Eli jos se on pientä fonttia ja pääasiassa tämmöinen hyvin tämmöinen perinteinen kirjamainen dokumentti, jossa ei ole kovin paljon kuvia, niin sitä saattaa olla jollain tabletilla mukavampi lukea. Fontit on ehkä aavistuksen tarkempia, jos käyttää tätä 150 dpi:tä, mutta taas tällaisessa PowerPointissa, missä on kohtuu suuret tekstit ja sitten kuvia aika paljon, niin silloin mä suosittelisin käytettäväksi tätä 72 dpi:tä, eli tämän tarkkuus ihan loistavasti riittää nyt normaaleille näytöille. Ja kokeillaan, mitä tapahtuu. Klik. Noin, se paukautti sen pakkauksen läpi. Ja nyt nähdään, mitä tälle tiedostolle kävi. Eli vaikka tämä lähtötilanne oli jo kohtuu hyvä, niin se vielä sai nipistettyä sen kolmasosaa. Eli enää toi 5 dia ei ole muuta kuin 200 kilotavua. Ja tämä jo tulee minkälaisilla yhteyksillä tahansa. Niin kohtuullisen rivakasti sinne päätelaitteelle. Tämä sama logiikka koskee kaikkia. Jos kuvia ja muita tiedostoja, niin niitä pystyy hyvin paljon itse vaikuttamaan, että kuinka suuri näistä tiedostoista tulee. Tälle pakkaukselle ei ole tarvetta, jos mä olisin tehnyt fiksusti tämän PowerPoint-esityksen. Eli mä olisin editoinut nämä kuvat kuvakäsittelyohjelmassa, ja tuonut ne sen kokoisena, kun mä haluan tai tarvin, niin tänne PowerPointin puolelle, niin ne olisi valmiiksi sitten hyvälaatuisia. Ja itse asiassa tällä tavalla niin kuin lopputuloksen kannalta saadaan se optimaalinen laatu, mutta nyt niin kuin tässä tilanteessa, missä me nyt ollaan, että meidän pitää hyvin nopeasti saada niille opiskelijoille nyt materiaaleja, mitkä me ollaan tehty jo aikaisemmin ajatuksella, että niitä käytetään luokassa, jossa ei ole mitään väliä sillä, että mikä se tiedostokoko on, se ei kuormita muuta kuin meidän omaa konetta. Niin tällaisella jälkikäteisellä pakkauksella nyt sitten pystyy semmoista alun perin projektorikäyttöön suunniteltua materiaalia käyttämään kohtuu fiksusti myös täällä verkossa. Eli näin me tehtiin tästä PDF:stä nyt ensinnäkin jakelukelpoinen sähköisesti. Ja sitten katsotaan se, että miten se viedään tuonne Prodiaksi. Eli jatketaan täällä, eli täällä on nyt tämä Tomin tekemä äskeinen moduuli, ja niin mä haluan siihen nämä, eli otan ylläpito, lisään mokkaan moduuleita, ja me ollaan molemmat nyt opettajana tässä samassa oppimisympäristössä, ja se oli tuo, ja mä muokkaan sitä. Ja haluan lisätä sinne nyt sitten neljänneksi
opiskelujaksoksi tämmöisen näköiskirjan. Eli lisää uusi, sama periaate, mutta valitsen täältä tämän toiminnon näköiskirja. Annan sille järjestysnumeron, tämä pannaan alimmaiseksi, eli nelonen. Sitten nimeksi demonäköiskirja. Ja täällä on painike, millä käynnistetään tämä medialaajennusominaisuus. Noin. Eli se näyttää tiedostot, mitä me ollaan ladattu tänne aikaisemmin. Ja tämä yläkulmasta on sitten tämä upload-painike. Valitaan omalta koneelta tiedosto. Se oli mulla tuolla työpäivä ja webinaari demo. Ja mä otan nyt tämän pakatun tiedoston. Noin. Se haki sen tähän. Tässä voi samalla kertaa hakea jo useampiakin tiedostoja. No mulla nyt ei siihen ole tarvetta. Ja nyt siirretään se tiedosto mun omalta koneelta tuonne palvelimelle. Pam. Jos kaikki meni mallikkaasti, niin tiedosto näkyy tuolla listauksessa. Palataan sinne. Eli noin sinne ilmestyi tämä äsken luotu tiedosto. Ja täällä me nähdään myös nyt tämä tiedosto koko. Sen jälkeen valitaan tämä tiedosto, joka halutaan vielä linkittää tai josta halutaan tehdä tämmöinen näköiskirja. Ruksi ja täältä select, noin, niin nyt se haki tämän tiedoston nimen tänne sisällön lähteeksi. Nyt me voidaan itsestä päättää se meidän oman tarpeen mukaisesti, että näytetäänkö sille opiskelijalle latauslinkki siinä näköiskirjassa, eli annetaanko me hänen, tai tarjotaanko me hänelle mahdollisuutta ladata tämä ja tallentaa sitten omalle koneelle tämä samainen tiedosto vai ei. No tällaiselle, missä nyt ei varsinaisesti ole mitään tehtäviä ja muita, niin ei välttämättä sitä tarvetta ole, niin minä en jätän sen tuohon pois. Ja samalla tavalla taas sitten julkisuuspiilotusasetuksella voidaan sitten päättää, että onko se tuotantokäytössä vai ei. Jossain tapauksessa, esimerkiksi nyt kun mä muokkaan kollegan tekemää materiaalia, niin voisi olla aluksi fiksumpaa, on jaksotyyppi mikä tahansa, tehdä se ensiksi piilotettuna. Piilotetussa me voidaan silti itse se testata, että toimiiko tämä. Noin, eli näyttäisi hyvältä. Ja tätä näköiskirjaa pystyy täällä ottaa joko täyteen ikkunaan, tai sitten zoomailemaan. Eli kuvat säilyviä tosi hyvälaatuisena, vaikka me käytettiin sitä kaikkein tehokkainta pakkaustapaa. Ja sitten tässä on muita toimintoja. On tämmöisiä, jos on isosta dokumentista kysymys, niin tämmöisiä pikasiirtymiä eri sivujen välillä. Ja tämähän näyttäisi nyt pelaavan. Tämä esikatselu avaa tämän uuteen välilehteen. Mä suljen sen. Ja nyt kun kaikki toimii hyvin ja jos se muuten on ok, niin me voidaan sitten muuttaa tämä näkyväksi, niin sen jälkeen se sitten näkyy myös niillä, jotka on jo käyttäjinä tällä moduulilla. Eli jos tämä oli jo oikeasti käytössä opiskelijoilla, niin nyt se ilmestyy heillekin jo olemassa oleville käyttäjille näkyviin tuo kyseinen jakso. Eli tässä oli lyhykäisyydessään se, miten tämmöinen PDF-näköiskirja luodaan.